Mä viihdyn tässä asunnossa, koska tää on tosi valosa, tää on lähellä luontoa ja täällä on oikeastaan kaikki mulle tarvittava. Mä teen aika paljon töitä kotona ja se näkyy täällä tietysti, että tietokone on yleensä pöydällä ja sitten taas venyttelymatto lattialla. Mä tykkään, että sisustus on kans tosi vaalea ja avara ja tuo sitä valoa, että peilit tuo vähän tilaa ja sitten mä tykkään tosi paljon kynttilöistä ja kauniista tauluista. Mun kodin lempipaikka on makuuhuone ja ehkä siellä sänky, että se on paikka, missä mä rauhoitun ja luen kirjaa. Ja sitten tietysti nukkuminen on tosi tärkeää.